Auringossa aina varjo seuraa kulkijaa, kun päivä painuu pilveen, niin varjo häviää. Maailmassa monta on ihmeellistä asiaa, se hämmästyttää, kummastuttaa pientä kulkijaa. Jou! Ja Tuuli, jou! Selkeästi semmoisia, että ne ei halua kunnolla nyt myydä, että ne tyrkytti jotain vanhuksen puhelinta, vaikka me haluttiin niinku kunnon tommonen, smartphone. Niin. Siinä jo toisen retin saa. Maailmassa monta on kiusallista asiaa, se ällistyttää, kummastuttaa tuota kun kiaa. Hei! Kun mummat rämpii keskellä tietä, niillähän on eläkkeet, omat talkapihat. Ha! Ja hoidot ja palvelut mun verolla maksetut. Miksei ne pysy siellä? Eikä hallituskaan ole mitään aikaan saanut vielä. Yeah.
Tämä on ihmeellistä asiaa, se hämmästyttää, kummastuttaa pientä kulkijaa. Kun on pakko säästää sitä, vääntää ja säätää. Säästö kun säästö, asialla kaunis pinta. Kysyä ei saa, mikä hinta? No, mummot ei tarvitse tukipalveluita, ne ei ilahduta vanhoja luita. Eipä muuta kuin mummot siististi. Paperi kuoriin ja seinän viereen riveihin suoriin. Jou! Yhdeksän kuustoinen, elikkä ihan tuossa 13. Oh yeah. Tuuli featuring Outi. Outi featuring Tuuli. Ja Garage Band. Käyttäkää kumia.